Probably be stuck building an echo with this three parking in the corner. Say, sen kuvia on arkeologisissa löydöissä vuosista 5500 ennen Kristusta. Koirien ulkomuoto ja käyttötarkoitus ovat säilyneet lähes muuttumattomana. Islamin uskon niille antaman erittäin arvostetun aseman vuoksi. Lähi-idän tapojen mukaan salukia ei ostettu eikä myyty, vaan niitä lahjoitettiin suurena kunnianosoituksena. Salukin alkuperäisen käyttötarkoituksen tuhansia vuosia vanha perusta on sen metsästysvietti, joka näkyy ja tuntuu salukissa edelleen. Salukin kokonaisuutena ilmentää jaloutta ja sopimustaisuutta sekä suurta nopeutta yhdistettynä voimaan ja aktiivisuuteen. Saluki on olemukseltaan ja luonteeltaan arvokas, älykäs ja itsenäinen. Turkin laadultaan pitkäkarvaisilla on pitkät hapsut korvissa, hännässä sekä jaloissa. Siläkarvaisilla ei ole hapsuja. Salukien värikirjo on suuri. Harrastuskoiran rotu on mainio. Saman salukin kanssa voi menestyksekkäästi harrastaa sekä näyttää kauneus- että nopeuskilpailuja. Saluki on vieraita kohtaan usein välipitämätön. Ei pidä loukkaantua, vaikka et saisi salukissa aikaan suurta tunnekuohua. Vieraalle hänen heilutus on salukilta suuri kohteliaisuus. Saluki odottaa, että sitä kohdellaan sen arvon mukaisesti. Omaa perhettään ja muita rakkaita ihmisystäviä se sitä vastoin tervehtiä helli mitä sydämme visimmin. Salukin hellyyden osoitukset ovat kekseliäitä, huvittavia ja taatusti aitoja. Saluki on rotusi, mikäli arvostat hellyttä, mielikuvituksellisuutta ja itsenäisyyttä. Et koskaan voi olla varma siitä, valitsitko sinä salukin vai salukki sinut. Saluki on elävä taideteos, kappale vanhaa kulttuuria, käiki vanha mysteeri mausteenaan itämainen huumorintaju. Kiitoksia, seuraavana meillä on